Nissu herkuttelee joululahja herkuilla. Siellä on tonnikala menossa ja sitten on vielä tämmönen kanaherkku seepaa vielä odottamassa. Se ei malttanut ollenkaan, että mä olisin vienyt tuonne ruokapaikalle. Se nyt sitten. Tohon se sitten piti avata. Niin se nyt on vähän vaikeampaa syödä siinä, joo. Isoja paloja on tuossa eepassa. Pikkupurkissa. Tonnikalaa. Noin isoja piittejä. Kai siitä kissalla nälkä lähti. Sitten se maisto tuossa, se otti yhden palan kinkkuu, mä annoin sille ja se sen söi, mutta lisää ei ottanut, että se varmaan on vähän liian suolasta. Ja mä veikkaan, että lohen kanssa on ihan sama, että se ei tätä graavilohta sit syö, kun se on niin suolasta. Yhden kepukan se otti tosta jo näitä. Nää on ne sun uusia herkkuja. Onko se Vitacraft, joo. Aha. Niin se pitää se vaihtaa aina välillä puolta, et. Joo. Joo, se sai tämmösiä, niissä on kissan minttua. Muita leluja se ei nyt saanutkaan sitten, et tota. Mut se leikkii nykyään niin vähän leluilla muutenkin. Et se tykkää enemmänkin ravata pitkin kämppää, kun leikkii niin kuin yksittäisillä leluilla. Joo. Siihenkö riitti? Nytkö riitti? Vai pitäisikö vähän vielä? No pitäähän sitä nyt vähän. Syö vaikka koko purkki. Se on ihan herkuttelua varten. Se on sun jouluateria. Viime vuonna Nessu vielä hyökkäsi näitten kimppuun, niin kuin lahjojensa kimppuun ja availi niitä itse, mutta nyt mun piti antaa sille hirveän paljon alkua, että se tajusi, että mistä on kyse. Sitä ei oikein kiinnostanut. Se oli enemmänkin vihanen mulle siitä, kun mä oon ollut koko päivän tuolla muualla. Oho, no niin. Kun ahmii, niin noin käy. Niin se mauku mulla hirveästi tossa. Mutta eiköhän se nyt teo sitten jo leppynyt, kun se saa tätä herkkua. No ei. Pitää laittaa sille tuoreet vedet vielä tonne sitten ja katsoa, että sillä on kovia. Kyllä sillä pitäisi olla kaikkea siellä. Semmonen kissakevennys juu tällä kertaa. Mut tosiaan, nämä on nykyään Nessun niitä ykköskepukoita nämä. Vitacraftit, eikä välttämättä tämä maku, vaan tota, ihan kaikki maut kelpaa. Joo. No mutta ei siinä sen täältä. Tähän ja hyvää joulua kaikille.